IPK-hyökkä Juuso Heikkilä. Viime viikolla pelattiin 2 ottelua, 3 pistettä saldona. Mitkä mietteet mennestä viikosta? No joo, perjantaina KV:ta vastaan oli ehkä vähän hermostunut matsi täällä kotona. Kotiin tosi paljon jäähyä ja sitten pystyttiin parantamaan aika hyvin sitten lauantaille Fopsia vastaan. Että Fopsia vastaan oli jo ihan ok peli. Vielä lähdetään sitten parantamaan tälle viikolle. Tällä viikolla pelataan 3 ottelua ja tänään ensimmäinen Kajaanin Hokkia vastaan. Mitkä viette tämän illan ottelusta ja tästä viikosta? No joo, eikö se täällä päin vitostien derbynä sanota tätä matsia, niin varmasti viihdyttävä matsi tulossa illalla. Miten sitten perjantaina matkataan Kokkolaan ja lauantaina edessä kotimatsi Kiekko Espoota vastaan, niin mitä ajatuksia loppuviikon otteluun? Joo, perjantaina Kokkolassa aina vaikea paikka vierasjoukkueena pelata Hermestä vastaan. Siinä on hieno haaste meidän joukkueelle, että miten pystytään perjantaina pelaamaan. Sitten lauantaina viikon kruunaa Espoota vastaan tämä 3 pelin viikko, että innolla odotan kyllä. Kiitos. Kiitos.